Hei, nimeni on Anna Ovaska ja toimin Suojellaan lapsia ry:llä lainopillisena asiantuntijana. Tervetuloa kuuntelemaan Ois kiva tietää -sarjaa. Sarjassa puhutaan, mitä olisi hyvä tietää, että aikuinen voisi varmistaa lapsen turvallisen liikkumisen digiliikenteessä. Sarjan jaksoissa haastattelemme turvallisesti digiliikenteessä yhteistyökumppanien asiantuntijoita ja kuulemme heidän näkökulmiaan digiturvallisuuteen liittyen. Tämänpäiväisessä jaksossa vieraanani on toiminnanjohtaja, erityisasiantuntija ja psykoterapeutti Niina Vaaranen-Valkonen. Tervetuloa Niina. Tämänpäiväisessä jaksossa puhumme Niinan kanssa digiturvataidoista liittyen netin lapsille haitallisiin sisältöihin, esimerkiksi nettipornosta. Niina, olisi kiva tietää, miten aikuinen voi parhaalla tavalla suojella lasta ahdistavalta netin sisällöltä ja miksi se on niin tärkeää? Joo, tämä on tosi hyvä ja tärkeä pointti. Eli meidän tulee muistaa, että meidän lapset on ihan tavallisia lapsia ja tulee muistaa, että meidän aivot ei ole tehnyt minkäänlaista digiloikkaa. Ei aikuisilla eikä myöskään lapsilla. Ja silloin tulee muistaa, että lapsi pelästyy, säikähtää ja hämmentyy ihan yhtä lailla. Näki hän mitä tahansa sen ruudun kautta ihan yhtä lailla, kun hän voi nähdä sen tapahtuvan jossain pihalla esimerkiksi. Ja sen takia on valtavan tärkeää, että me aikuiset huolehditaan siitä, että me mahdollisimman hyvin ja parhaalla mahdollisella tavalla suojellaan lapsia netin haitallisilta sisällöiltä. No, miten tämä on sitten mahdollista? No, aika hankalaa tänä päivänä, mutta yksi sellainen asia, mitä halutaan korostaa, on se, että aikuisen läsnäolo lapsen digiarjessa on kyllä ihan parasta lastensuojelua. Se, että aikuinen tietää, mitä sovelluksia lapsi käyttää, vähän tutustuu sinne, katsoo, kenen kanssa hän viettää aikaa ja minkälaisia viestikanavia lapsi hyödyntää. Nämä on valtavan tärkeitä asioita. Toinen tosi tärkeä asia on ikärajat. Se on hankalaa, kun lapsi sanoo, että kaikki muutkin ja minä olen ainoa, joka en saa esimerkiksi tehdä alaikäisenä liittyä erilaisiin sovelluksiin tai viestiryhmiin ja kokee sillä lailla jotenkin jäävänsä ulkopuolelle. Mutta tässä Suojellaan lapsia ry:n asiantuntijat haluavat muistuttaa, että ikärajat on asiantuntijoiden asettamia ja niiden tavoitteena on suojella lasta. Ja ne on tehty ihan sen vuoksi, että siinä se heijastelee sitä, että missä vaiheessa lapsi osaa käyttää turvallisesti erilaisia sovelluksia tai pelejä tai muita netin alustoja. No niin, sitten olisi kiva tietää, miten opettaa lapsille kuvien postaamisesta, omien ja vaikka kavereiden kuvien postaamisesta ja mitä on sellaisia asioita, mitä tulisi ottaa huomioon? Joo, tosi tärkeää. Mehän tiedetään, että teknologian kehittyessä ja laitteiden kehittyessä niin kuvien ottamisesta on tullut yhä yleisempää. Ja tiedetään myös se, että lapset viestittää tosi paljon enemmän nykyään kuvilla, videoilla, lyhytvideoilla ja paljon enemmän kuin itse asiassa teksteillä. Myös ääniviesteillä viestitään paljon sekä lapset että nuoret. Ja juuripa tämän takia niin on valtavan tärkeää, kun meillä on erilaisia sovelluksia, meillä on Snapchatia ja muuta, missä se kuvallinen viestintä on tosi nopeata ja lapsilla voi tulla sellainen ajatus, että ne kuvat jotenkin vaan häviää, niin on valtavan tärkeää käydä sitä keskustelua, että kaikki kuvat, mitä oikeastaan mihin tahansa sovellukseen laittaa, niin ne ei välttämättä häviä. Että sellainen hyvä keskustelu on käydä todella varhain ja senpä takia ne ikärajat on usein siinä, että näitä sovelluksia ei ihan pienemmille lapsille suositella, että siinä on tiukat ikärajat. Ja jotenkin ajattelen, että ihan yhtä lailla konkreettisesti pitäisi lapsille opettaa, että ihan yhtä lailla kun kukaan ei voi 1-2 pompahtaa kotiin sisään katsomaan, niin ihan samalla tavalla täytyisi pitää huolen siitä, että sieltä kotoa otetut kuvat tai itsestä otetut kuvat, että niissä on sellainen tietty yksityisyyden suoja. Ja ihan yhtä lailla kuvien otossa on tärkeää huomioida vaikka webbikamera, että siihen vedetään vaikka verho eteen. Ihan yhtä lailla kuin kotona vaikka kun ruvetaan iltapuuhiin, niin laitetaan verhot eteen, niin
se on hyvä niin kuin vertauskuva ja sellainen käytännön esimerkki lapsille, että ihan se web-kamerankin eteen on hyvä laittaa verho, koska siinä on ikkuna ihan koko maailmalle. Mun mielestä toi web-kameran eteen verhon vetäminen oli tosi hyvä konkreettinen vertaus ja esimerkki. Tulisiko sinulle jotain muita tällaisia konkreettisia juttuja mieleen vielä? Joo, ehkä sellainen yksi, mitä ihan omienkin lasten kanssa silloin, kun he oli pieniä, niin käytin, niin meillä oli keskustelua silloin juuri siitä, että erilaisissa sovelluksissa, kun ottaa kuvia ja lähettää viestejä, niin ne ei tallennu, tai nykyään kun on näitä tarinoita erilaisia, niin kuin, on Instassa ja on Facebookissa, mitkä eivät niin sanotusti tallenna, niin näytin sitten ihan hienon esimerkin niin, että otin oman kännykän ja otin lapsen kännykän ja sitten sillä omalla kännykällä kuvasin siitä lapsen kännykästä sen koko storin ja kaikki ne kuvat ja sanoin, että näinkin voi tehdä ja mikään oikeastaan, mitä sinne nettiin laittaa, ei välttämättä katoa. Hyvin niin kuin konkreettisella tasolla täytyy lasta ohjeistaa toimimaan turvallisesti digiliikenteessä ja mitä konkreettisemmin sen voi tehdä, niin sen parempi. Tosi hyviä pointteja, eli just silleen näyttämällä konkreettisia esimerkkejä ja just esimerkiksi tuolla lailla näyttämällä, miten helposti ne storit ja kaikki julkaisut voi ihan omalla puhelimellaan videoida, niin mun mielestä ne on just tosi hyviä tapoja näyttää sille lapselle, että miten helppoa se oikeasti voi olla, jos joku niin haluaisi tehdä. Joo, ja mä jotenkin ajattelen, että tässä on hyvä myös niin kuin huomioida se, että aiemmassa jaksossa keskusteltiin siihen, että on hyvä opettaa jo aika nuorille lapsille se, että miten omasta älypuhelimesta, jos sellainen on, niin otetaan sellainen kuvakaappaus. Niin ehkä tässä kohtaa myös jollain lailla sitä haluan korostaa, että sen opettaminen lapselle on äärimmäisen tärkeää, että aina jos lapsi kokee jotain kurjaa, hämmentävää tai tulee ihan mitä tahansa, lapsille usein tulee kinaa ja kiistaa myös digitaalisissa ympäristöissä ja erilaisia viestejä voi lähteä, ja kuvia myös, niin sen takia sellaisen kuvakaappauksen ottaminen on valtavan tärkeä opettaa jo meidän pienille lapsille. No niin, Niina. Sitten olisi kiva tietää, että millä tavalla aikuinen voisi auttaa lasta tunnistamaan houkuttelun netissä? No, tämä onkin vähän kinkkisempi, eikä tähän ole mitään yksinkertaista vastausta. Ehkä tässä korostuu se, että on valtavan tärkeää, että aikuinen on läsnä lapsen digiarjesta ja lapsen digiarjesta kysellään kuulumiset ihan yhtä lailla kuin kysytään kuulumiset koulussa, mitä on tapahtunut tai vapaa-ajalla. Meidän aikuisten ihan yhtä lailla kuin lasten ja vielä enemmän lasten on varsin vaikea tunnistaa, kun heihin kohdistuu rikokseen tähtäävää vuorovaikutusta. Suoraan sanoen se on aika lailla lähes mahdotonta. Sitten ehkä on niin kuin terminologisesti hyvä muistaa se, että aika lailla meillä puhutaan lapsiin kohdistuvasta houkuttelusta, niin sanotusta groomingista ja usein niin, että lapsen houkuttelu esimerkiksi seksuaalisiin tekoihin, niin puhutaan jotenkin väärillä termeillä, niin kuin ikään kuin se houkuttelu olisi jotenkin seksuaalista houkuttelua. Ja tässä on todella tärkeää niin kuin pysähtyä ja muistaa se, että siinä harvoin käytetään heti alkuun yhtään mitään, mikä viittaa minkäännäköiseen seksuaaliseen sisältöihin tai edes keskusteluun tai tekstiin. Ja sen takia sitä houkuttelua on valtavan vaikea huomata tai tunnistaa, erityisesti lasten. Eli sen takia täytyy muistaa, että houkuttelu on yleensä sitä, että lähdetään keskustelemaan ihan tavallista asioista, arjen asioista, moikataan, kysytään harrastuksista, kysytään kavereista, ja siihen ei liity mitään seksuaalissävytteistä tekstiä. Ja tämä johtuu siitä, että toki meidän teknologia kehittyy ja valtavan monet isot sosiaalisen median yritykset hyödyntävät tekoälyä siihen, että sieltä tekstistä tunnistamaan, jos siellä käytetään jotain terminologiaa, joka viittaa yhtään mihinkään seksuaalissävytteiseen viestintään.
Ja senpä takia usein ne henkilöt, jotka sitten tähtäävät lapsen houkuttelemiseen, tietävät varsin hyvin, että sen laatuista tekstiä sinne ei kirjoiteta, jolloin lapsen on valtavan vaikea ymmärtää mikä tai tunnistaa yhtään mistään, että kyseessä ei ole esimerkiksi samanikäinen henkilö, joka vaan rupattelee mukavia. Ja tämä on valtavan tärkeää muistaa. Ja miten sitä sitten pystyisi lasta suojelemaan parhaiten toimimaan turvallisesti digiliikenteessä, niin kyllä sanoisin, että se on se läsnäolo lapsen digiarjessa ja digiarjen kuulumisten kysely. Tosi hyviä pointteja, eli on just tärkeää muistuttaa aikuisiakin, että se houkuttelu on niin vaikea tunnistaa, että jos aikuinenkaan ei pysty sitä tunnistamaan välttämättä koskaan, niin se on oikeasti mahdotonta sille lapselle sen tunnistaa. Eli on hirveän tärkeää, just niin kuin sanoit, että aikuinen on läsnä siinä arjessa, digiarjessa. Joo, juuri näin. No niin, sitten mun mielestä olisi kiva tietää, miten ja missä vaiheessa lapselle voisi alkaa puhumaan esimerkiksi nettipornosta. Tämä on tosi tärkeä huomioida kaikkien vanhempien. On valtavan tärkeää, että lapselle on puhuttu aika lailla kaikista netin haitallisista ja ikätasolle sopimattomista sisällöistä, mutta erityisesti tästä aikuispornografiasta, mitä netissä varsin helposti ja usein tulee sitten jotain kautta lapsen niin kuin nähtäväksi. Että oltaisiin etukäteen puhuttu asiasta. Silloin sillä lapsella on tieto, mitä hän näkee, ja toisaalta keinot ja tieto myös siitä, että mitä tässä tilanteessa pitää toimia. Että on aika lailla kurjaa asettaa lapsi sellaiseen tilanteeseen, että hän näkee jotain aikuispornografiaa netissä ja hän ei ymmärrä ollenkaan, että mistä on kyse. Ja sen takia on usein antanut vanhemmille ja aikuisille vinkkejä, että miten tästä asiasta voi puhua. Ja moni onkin ollut, että miten tästä voi puhua. Ja ei se varmasti helppoa ole. Mutta hyvin konkreettisesti on antanut käytännön esimerkin niin, että siitä voi kyllä puhua ihan niin, että tiesitkö muuten, että täällä digitaalisessa liikenteessä tai digimediassa, mitä nyt haluaa sanoa, tai ihan netissä voi lapselle sanoa, niin on joskus sellaisiakin kuvia, että tiedätkö, että siellä aikuiset heiluu vaan ihan alastomana, että tissit heiluu ja pippelit heiluu ja voi näyttää vähän siltä, että on niin kuin tosi hämmentävää sisältöä. Että alastomat aikuiset siellä pomppii ja on ihmeellisissä asennoissa. Ja silloin, jos sitä joku sulle näyttää tai kaverin puhelimelta sitä joku näyttää esimerkiksi, niin se on sellainen kohta, että siitä on hyvä kertoa vanhemmille tai jollekin turvalliselle aikuiselle. Ja siinä ei mitään oikeastaan pahaa tapahdu, että lapsihan voi pelkää, että hän itse jotenkin suorastaan, niin kuin, että hänelle käy jotenkin kurjasti, niin on hyvä niin kuin puhua etukäteen, että nämä on asioita, mistä on hyvä sitten kertoa ja sitten niistä jutellaan ja kukaan ei tule vihaseksi eikä tule mitään rangaistuksia. Että on valtavan tärkeä asia vaan keskustella niistä etukäteen. Ja jos tässä on sellaista epävarmuutta, mikä on varsin yleistä ja hankalaakin monelle puhua erilaisista niin kuin varsin pienen lasten kanssa esimerkiksi aikuispornografiasta, niin Suojellaan lapsia ry on yhdessä ollut tuottamassa tällaista Ylen chatbottia, miten toimia, jos pieni lapsi kohtaa omasta älypuhelimestaan aikuispornografiaa. Ja se ohjeistus löytyy sieltä ja siinä voi vähän niin kuin harjoitella, että miten niistä asioista ja millä sanavalinnoilla voi asiasta keskustella. Et mä kannustan kaikkia vanhempia tutustumaan näihin chattibotteihin. Ja sitten jos puhutaan vähän nuoremmista, eli vähän vanhemmista lapsista, niin siellä on myös sellainen chattibotti, joka ollaan Ylen kanssa yhteistyössä sitä tehty on, että miten toimin, jos nuori tulee kertomaan seksuaalisesta häirinnästä. Niin ne on valtavan hyvä tietolähde, eli kyllä meidän täytyy muistaa, että tieto auttaa toimimaan. Ja mitä enemmän aikuisilla ja vanhemmilla on tietoa, niin sen paremmin he osaa handlata, eli toimii näissäkin hankalissa ja haastavissa tilanteissa. Ja usein haluan kyllä kannustaa, että
aika harva lapsi sitten jotenkin pysähtyy miettimään niin kauhean pitkään, että me ehkä niin kuin aikuiset välillä ajatellaan, että lapsi jää kauhean niin kuin jotenkin pitkään miettimään niitä asioita, mutta kyllä meidän täytyy muistaa lasten sosiokognitiivinen kehitys ja ikätaso, että aika lapsi on usein vain silleen, aha, ok, onpas ihmeellistä ja jatkaa eteenpäin. Ja tässä ehkä me turvallisesti digiliikenteessä projektissa myös mietitään sitä, että kyllä me opetetaan lapsille niin kuin turvataitoja liikenteessä todella niin kuin vahvasti ja jotenkin silleen niin kuin pitkään ja useasti, eikä lapset silloin ajatella, että apua tulee kuorma-auto ja jään sen alle. Niin tässä ehkä samalla tavalla nämä digiturvataidot, että mitä kaikkea siellä digiliikenteessä on sellaista haitallista, uhkaavaa tai voi olla riski lapselle, niin ei lapsi ajattele samalla tavalla kuin me aikuiset. Eli kannustan kaikkia puhumaan omien lasten kanssa aikuispornografiasta, mikä netistä aika usein tulee sitten niin kuin jotain kautta lapsen nähtäville. No niin. Olisi tosi kiva tietää, miten toimia, jos lapsi on nähnyt jotain ahdistavaa kuvamateriaalia digiliikenteessä. Joo, tämä on tosi tärkeä ja näistä ollaankin puhuttu sekä tässä jaksossa että edellisessä. Eli on todella tärkeää muistaa, että meidän aivot ei ole tehnyt digiloikkaa, eli lapsi voi ihan yhtä lailla pelästyä valtavasti, järkyttyä ja jollain lailla hämmentyä ihan kaikesta kuvamateriaalista tai sisällöstä, mihin hän voi törmätä digitaalisessa liikenteessä. Tulisiko sulla mieleen jotain konkreettista esimerkkiä tällaisesta tilanteesta? Joo, kyllä varmasti esimerkiksi voisi ottaa sen vuoden 2020 tapauksen, missä lasten kanaviin oli TikTokissa tosiaan levinnyt tällainen aikuisen itsemurhavideo, jonka lapset olivat sitten nähneet. No se, mitä haluaisin korostaa siinä, että kun lapsi näkee jotain hämmentävää, pelottavaa, järkyttävää sisältöä netissä, niin meidän tulisi muistaa, että siinä tilanteessa lapsi ei tarvitse mitään ohjeistusta. Lapsi tarvitsee sellaista niin kuin turvallista rauhoittelua, läheisyyttä. Pieniä lapsia kannattaa ottaa viereen ja rauhoitella ja jollain lailla saada ne lapsen aivot siihen tilaan, että hänen kanssaan sen jälkeen voidaan keskustella siitä haitallisesta sisällöstä ja miltä se on tuntunut tai miten lapsi toimi siinä tilanteessa tai mitä tunteita se herättää. Aivan, eli että se ensimmäinen askel olisi just sit se rauhoittelu, että ei tarvitse heti alkaa puhumaan lapsen kanssa siitä, mitä hän on nähnyt. Kyllä, ihan ensimmäiseksi ikään kuin tehdään sellaista henkistä ensiapua, eli otetaan vaikka lapsi kainaloon ja ihan yhtä lailla sitten vähän vanhempikin lapsi, niin luodaan se turvallisuuden tunne ja palautetaan sitä turvallisuuden tunnetta, koska silloin kun kuka tahansa meistä, aikuinen, lapsi, nuori, pelästyy ihan valtavasti, niin meidän kognitiiviset kyvyt on hyvin alhaisella tasolla, eli meillä ei ole kykyä ottaa vastaan mitään ohjeistusta tai saatika sitten, että meidän pystyttäisiin muistamaan se ohjeistus. Eli kyllä se niin kuin lämmin läsnäolo ja rauhoitteleminen on aivan äärimmäisen tärkeää, vaikka tulee aikuiselle usein sellainen olo, että haluaa hirveästi niin kuin antaa ohjeistusta ja varoitella. Ja kiinnitin itse myös huomiota, että meidän mediassa valtavasti tuli ohjeita. Ja tulee aika usein ohjeita, että ohjeista nämä 5 asiaa tai teen näin tai jotenkin sellaista valtavaa ohjeistusta, kun toisaalta pitäisi vaan huomioida se, että saadaan se arki ihan jotenkin valtavan turvalliseksi ja rauhalliseksi ja luodaan sitä niin kuin turvallista läsnäoloa. Hei Niina, olisi kiva tietää, olisiko sulla jotain konkreettista neuvoa vanhemmille tilanteessa, jossa lapsi on nähnyt tai kuullut jotain tosi pelottavaa netissä ja ei ole sitten oikein tiennyt, että miten toimia sellaisessa tilanteessa? Joo, tässä just ajattelen, että on valtavan tärkeää, että ihan niin kuin meille aikuisillekin, niin lapsille on tosi tärkeää, että tieto auttaa toimimaan ja sitten toisaalta taas niin kuin ymmärtämään sitä, että miksi jos lapsi on vaikka pelästynyt jotain asiaa ruudun kautta, että
lapsi ei ole sitten itsekään osannut toimia. Et jos ei me anneta sitä tietoa, niin lapselle voi tulla valtavasti niin kuin häpeää ja syyllisyyttä siitä, että ei ole oikein osannut toimia. Ja tässä sellaisen konkreettisen neuvon antaisin jokaiselle aikuiselle, ihan sinne ja vanhemmalle ihan kotiin ja sitten varhaiskasvatukseen sekä alakouluun, niin meiltä on tullut kirja, tällainen kirja kuin Isot tunteet tulevat ja menevät. Ja tämä on äärimmäisen hyvä kirja siihen, että tässä lapselle ohjeistetaan ja opastetaan sitä, että mitä heidän aivoissa tapahtuu silloin, kun he pelästyy tai kun he huolestuu tai jotenkin he kokee jonkun järkyttävän tilanteen. Ja tämä kirja on tarkoitettu niin, että se voi lukea yhdessä, eli vanhempi voi lukea yhdessä, ja siinä on myös harjoitteita niin, että lapselle tulee ymmärrys siitä, että meidän aivot on hyvin ikään kuin aikuiset ymmärtää, kun sanotaan kivikautiset, ja me tarvitaan sellaisia keinoja tilanteisiin, joissa me pelästytään. Eli siellä on hyviä hengitysharjoituksia ja neuvoja, miten me saadaan meidän aivot tasapainoiseen ja rauhalliseen tilaan. Ja myös niin kun se antaa tietoa lapselle siitä, että miten se lapsi ei ole niin sanotusti syyllinen tai että hänen ei tarvitse kokea häpeää, vaan ikään kuin se on sellainen normaali reaktio, mikä kaikille ihmisille tulee, sekä lapsille, nuorille että aikuisille. Ja jos on sellaisia lapsia, jotka ei ihan vielä osaa lukea, niin kirja löytyy maksuttomasti meidän nettisivuilta. Ja se löytyy myös kuvallisena äänikirjana. Eli voi olla ihan sellainen, että se on siellä osissa ja siitä voi kuunnella jopa osissa pieniä pätkiä. Ja tämä on kyllä sellainen kirja, että mä itse näen erityisasiantuntijana, että tämä kirja pitäisi olla jokaisessa äitiyspakkauksessa. Tämä kirja on niin kuin äärimmäisen tärkeä tunnesäätelyn osalta siihen, että lapsetkin saa tietoa, että mitä tapahtuu, mitä ajatuksia voi tulla, mitä tunteita ja miten voi käyttäytyä tilanteessa, missä he esimerkiksi pelästyy. No niin, Niina. Kiitos, kun tulit juttelemaan digiturvataidoista ja lapsille haitallisesta sisällöstä netissä. Joo, kiitos. Oli tosi kiva olla keskustelemassa. Lisätietoja saatte nettisivuiltamme suojellaanlapsia.fi/digiliikenteessä. Eli sieltä löytyy meidän materiaalia lapsille ja aikuisille suomeksi, englanniksi ja ruotsiksi. Joo, ja sinne tulee sitten ammattilaisille ihan oma sisältö, jota juuri työstetään, ja varmasti kannattaa seurata meitä sosiaalisen median kanavissa, eli tuotetaan paljon materiaalia aiheeseen liittyen seuraavan 1,5 vuoden aikana. Jes, ja tämä olisi kiva tietää -sarja jatkuu sitten mielenkiintoisilla asiantuntijahaastatteluilla ja pääsemme tutustumaan eri aihealueisiin, digiturvataitoihin ja digiturvallisuuteen liittyen jatkossa. Eli pysykää kuulolla. Kyllä. Kiitos.